Äläkä yhtään yritä väittää mitään muuta. Kyllä on, ja en. Kyllä on, ja en. Kyllä on. Koti. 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 No hyvä on. Koko lihan pii. Ja hei, ja koko lihan pii. Ei ota. Laitetaan kaikki punaiseen. Helvetti, missä? Laitetaan kaikki punaiseen. Meni jo. Mikset sä voi? Minkä ihmeen takia? Kyllä sä oot melkoinen sonne. Hirviöitä. Helvetti. Homoja. Ettepä te kauan pystyneet olemaan erossa toisistanne. Vähän lämpöön loikoilemaan. Laitela. Ismo Laitela. Kyllä mullakin on nyt. Seppo. Muumu kiisseliä. Ja Seppo. Kuuta. Saiskos pusuun? Mä en mitenkään voi olla sun isäsi puhua sun kanssa siitä hurmeen juustosta. Joku ukko. Missä? Hei! Sinne meni! Isäs. Niinpä. Täytyy sanoa, että teillä noi systeemit pelaa, että kiitoksia vaan.